nyt se sitten rupeaa taas olemaan lähempänä se päivä, kun saapin nuo tähän RH:n osaat. Eli minä nyt rupean valmistelemaan tässä sitä hossiasennosta, eli laittelen tuohon tuon, otan tuosta tuon hydraulimoottori irti ja laittelen nuo pinnapultit siihen tuohon. Tässä sopii laskea vaihteiston tuohon sitten paikoille. Joo. Eihän siinä. Ja sitten rasvo on tuon kääntökehän tai tuon kääntöhampan. Niin rasvailen tuossa. Mä nyt rupean erotan tuon moottorin tuossa ensin. Joo. Tää moottoria en suonna sillä. Mä en ruvenna sen irrottamaan. Mutta mä kyllä lähtöön tästä ihan kohtuullisen hyvin kiinni. Siinä on kiantomoottori. Se on irrallinen nyt tämä kanssi. Oh jee. Eihän siinä. Pinnapulttia tuohon ruvettava laite. Jaha. Pinnapultit siihen laitamaan.
Pultista ei lähtenä auki, vaan tämä oli niin tiukassa tuo. Ja tätä on mukaan tullut
tähän tullut nyt se vaihteisto. Joo. Seuraavaksi oltiin vuorossa sitten tämän kientokehän rasvaus. Eli minä ihan pensselillä niin koitan tuohon vielä tuota vaseliin. Oikein muuta pysty tätä kuin tämä ulkorata. Oikeille. Joo. Katsotaan minkälaista rasvaa. Tämä on lämpimässä on saunan tulla. Saunan ei korstuvassa on tuon lämmitetun lattian vielä, niin mä pitäisi olla aika notketa rasvaa. Notketa rasvaa kuitenkin. Vaan sekin sitten rasvattu tuota. Tässä muuta on eilen, tai tuosta sähköjä kun katsoin, niin on tuota silloin on puhetta, että onkohan tässä ollut minkäänlaista pohjapanssaria niin kuin tässä. Tässä ei. Ei tässä ainakaan puolin jälkiä minkäänlaista. Ja onko, että tämä on ollut ihan avoin tämä. On kyllä hyvä joku suoja olla tässä. Vaan nyt katsotaan liikkuuko tämä koko paska minnekään. Otetaan niitä joskus sen. Siinä on pareli. Ai, notkeita on aina. Silmälläkin ja tarvitaan tässä on. Niitä pomppaseiniin. Reilusti puhaa, niin ei ole siinä. Ei paseiniin. Thank you.
Jaha. Nyt se on kääntökehää tuo kääntöratas rasvattu. Alkaa pikkuhiljaa olla sillä tavalla, jotta nyt oikeastaan hirveästi muuta tälle nyt ruppaa tekemään, ennekä saan nuo osat. Sitten kun saapii eteenpäin liikkumaan tästä, jos ja kun ne osat suon ja jos ne toimii, niin saan tuon vaihteiston toimia, niin saan tämän sitten siirrettyä tuonne eteenpäin ja sitten pääsee jo kahtelemaan noita vetopyörästöjä ja muita. Mutta tänä iltana niin tiedetään enempi että saapko tämän päivän aikana Hannu nuo osat valaammiksi. Jos suop, niin silloin huomisen päivän ohjelma on se, että ne osat lähettää heti aamusta niin käy. Sitä IKH:lta pitää nyt sähköjohtoa käydä ja sitten sitä automaattirasvari rasvoa ja saa tuonne vetopyörästöihin laittaa sitä ja ehkä hypoidipyörästööljyä ja tämän päivän aikana kerätä sitä ostoslistoa, mitä tässä nyt on. Kaikkia kerkki kerralla, mutta tärkein olisi tuo kääntö ja sitten nuo, taakse nuo öljyt tuonne vetopyörästöihin. Mutta ne sitten kun saan nämä liikkeelle tästä. Mutta iltasella ollaan viisaampia ossiin suhteen, jotta iltasella. Niin päästään sitten jatkamaan tämän. Pari kuukauttahan se on nyt seisussiin. Mutta sitten tiedämme lisää.